Hei internet-ihmiset ruutujen äärellä, on taas se aika kuukaudesta kun Steamin asennus on hajonnut. Asentakaamme siis Steam uudelleen, joko samalle tai uudelle koneelle, jotta pääsemme taas tuhlaamaan aikaa pelien parissa. Tämän ohjeistuksen toimivuus riippuu täysin siitä, että teillä on edelleen tallella vanha asennus tai ainakin sen Steam Apps-kansio. Kun olemme saanut Steamin asennettua koneelle, on aika kirjautua sisään ensimmäistä kertaa. Muistakaa, että jos teillä on Steamin Account Guard päällä, saatatte joutua hakemaan sähköpostistanne tunnuksen, jolla pääsette sisään. Huomatkaa myös, että ensimmäisen käynnistyskerran jälkeen Steam saattaa sulkea itsensä ilman sen suurempia seremonioita, joten tarkastakaamme Task Managerilla, ettei Steam ole jäänyt jonnekin taakse päälle, ja jos sitä ei löydy, voimme käynnistää Steamin vaan suoraan uudelleen. Kun vihdoin pääsemme sisään tilille, rupeamme saman tien asentamaan peliä tai pelejä, jotka haluamme saada, ja kuitenkin välittömästi pistämme ne paussille. Kun olemme saaneet kaikki listallamme olevat pelit, jotka haluamme asentaa, paussille pistämme Steamin uudelleen kiinni. Kun Steam on vihdoin saatu suljettua, menkäämme siihen sijaintiin, missä vanha Steamin asennus sijaitsee, tai ainakin missä meillä on Steam Apps-kansio. Kopioikaamme tämä kyseinen kansio ja liittäkäämme se uuteen Steamin asennuskansioon ylikirjoittaen kaiken, mitä uudessa kansiossa löytyy. Kun tämä on tehty, voimme käynnistää Steamin uudelleen ja peli saattaa tässä vaiheessa jo toimia. Mutta mikäli peli ei suoraan toimi, täytyy meidän käyttää paikallisten tiedostojen tarkistusta, jotta saamme haettua loput puuttuvat tiedostot asennuksesta. Joissain harvinaisissa tapauksissa tämäkään ei auta ja koko ohjelmisto täytyy asentaa uudelleen, mutta noin 90% tapauksista tämä riittää
ja Steam hakee vain muutaman tiedoston verkosta käyttäen ehkä pari megaa parin gigan sijasta pelin asennukseen.